Meillä on jotain muitakin hittibiisejä. Hei, haluatko ne avaimet? En mä tiedä missä ne on. Täällä on Annalla ja Heini. Meikä heitti ne kerran silloin tähän niin näppiksen päälle, kun se oli tässä. Ne on tuolla. Joo, ota niin. Annikaapa ne avaimet, me lähdetään röökille. Tulkaa jättä muutkin polttaa tupakkia, se on hyvä harrastus. Heikki, mä menen röökille. Jos joku heittää, niin mä voin laittaa harrastamaan. Meikä voi heittää röökiä, jos joku tarvii. Okei, on se, että meikä voi heittää röökiä, jos joku tarvii.